Heipä hei vaan kaikille ja oikein ihanaa uutta viikkoa. Mulla olisi pieni korjaus tähän edelliseen Jaana Kavoniuksen tiedotteeseen liittyen. Eli tämä todistemateriaali löytyy virkamafia.fi-sivustolta. Eli virkamafia.fi. Ja täällä on tämä teksti, eli totuuspuolueen johtajajuristi Jaana Kavonius on 19.4.2024 julkistanut kaikkien nähtäväksi historiallisen todistusaineiston 216 gigatavua, joka globaalisti toteuttaa laajimman koskaan tehdyn rikollisuuden paljastuksen. Ja kaikki todisteet ovat nyt nähtävillä Kavoniuksen syyttömyydestä, virkamafiasta ja kultista. Ja tässä alapuolella on tämä linkki. Sä voit tälleen näin maalata tämän hiiren oikealla klikkauksella, kopioida tämän linkin ja sitten laittaa tänne osoitekentälle ja liittää sen tähän hiiren oikealla ja laittaa liitä ja painat enteriä, niin pääset sitten tänne aineistoon käsiksi. Jep, eli se totuus. Puolue.net-sivusto ei ole käytössä, ja sitten Jaana käski laittaa semmoista terveisiä, että se totuuspuolue.fi-sivusto menee jollekin NATO-sivustolle, joka ei ole, siis tämä on jonkun trollin tai jonkun tämmöisen vastapuolen, miten se nyt sanotaan, sen semmoisen tahon kokoama sivusto, eli sillä Jaanalla ei ole sen totuuspuolue.fi-sivuston kanssa yhtään mitään tekemistä. Mutta tästä virkamafia.fi-sivustolta pääset sitten siihen todistusaineistoon käsiksi. Ja mä laitan sinne videon tekstikuvaukseen tämän nettisivun, josta tämä löytyy eteenpäin, tämä linkki tänne. Mutta kiitos kaikille, kun katsoitte tämän tiedotevideon ja laittakaa eteenpäin. Ja pääsette nyt tutkimaan sitten, mitä Jaana on koonnut tähän asiaan liittyen, ja tehdä sitten sen perusteella omat päätelmänne, että mitä täällä Suomessa tapahtuu. Mutta oikein ihanaa uutta viikkoa, ja edelleenkin sinne video alle voitte jättää kommentteja Jaanalle ja terveisiä. Kiitos sulle, kun katsoit tämän videon. Hei hei!